Globaalit ympäristöongelmat ravisuttaa meitä. Ne on vakavia. Netissä leviää myös paljon valheellista tietoa. Miten me tutkijoina kyetään tekemään ratkaisuja ja muuttamaan maailmaa? Hirmu tärkeää on se, että kukaan ei ratkaise näitä ongelmia yksin. Tarvitaan yhteistyötä eri alan osaajien kanssa. Ja jotta tämä yhteistyö olisi mahdollista, meidän täytyy kyetä kuuntelemaan toisiamme, kuuntelemaan myös sellaisia asioita, mistä me ollaan eri mieltä, ja etsimään yhteistä ajatusta siitä, että miten näitä ratkaisuja voidaan tehdä. Tällä kurssilla ja tässä kokonaisuudessa opitaan ymmärtämään, miten me itse ajatellaan ja miten toiset ajattelee, ja miten me yhdessä voitaisiin muuttaa maailmaa. Eli tämän kokonaisuuden ajatus on, että miten sinusta tulee muutoksen.